Nyt huutokauppaan vähän spesiaalimpaa tuotetta. Vain 579 000 kilometriä ajettu. Jonkin verran laitettu transporteri. Aikaamoiset vanteet laitettu tähän laitteeseen. Sähkösäädettävät nahkapenkit. Bluetooth-mankka. Vakionopeuden säädin. Majakat ja lisävalot. Pientä ajan patinaa havaittavissa. Vanerointilattia ja katto. Ovet on äänieristetty. Renkaitahan tässä tulee mukaan. Täältä alta löytyvät hyvät kesärenkaat sekä toiset asialliset kesärenkaat peltivantein. Pintaa on reippaasti. Sekä sitten alumiinivanteet. Käyttökelvoton sarja. Sillähän voi vaikka kumia poltella, kuten on selkeästi saatettu tehdä tässäkin tapauksessa. Sekä 2 KPL talvirenkaita. Ihan ok kuntoiset. Katsotaanpa mitä se sanoo, kun lyödään tämä kaunotar tulille. Lisävalojen katkaisijat löytyy tästä. Saadaan aikamoinen valoshow käyntiin. Siitä on hieno kurkata, mitä takatilassa tapahtuu. Löytyy mittaristoa vähän joka lähtöön. Ja tosiaan vakionopeuden säädin. Bluetooth kaiuttaa vankka. Kaiuttimet on vähän erikoisempaa vaihdekeppiä. Sekä tosiaan upeat nahkapenkit. Sähkösäädöt. Tässä jopa muistipaikat. Siitä vielä pitkä leima lokakuun loppuun. Ei muuta kuin huutamaan.